Terve, olen Riku Jokela, 42-vuotias espoolainen. Perheeseen kuuluu vaimo, 2 lasta ja koira. Toimin Grenke Leasing Oyn toimitusjohtajana. Grenke Leasing Oy on leasingyhtiö, saksalaisomisteinen ja Oynä Suomessa. Meidän tehtävänä on tehdä leasing-kauppaa, eli leasing-sopimuksia yritysasiakkaiden kanssa. Normaali työpäivä sisältää tietenkin paljon puheluita, sähköposteja, keskustelua muiden työkavereiden kanssa, ja tietenkin kun ollaan kansainvälinen organisaatio, niin tuonne Saksan suuntaan ja Ruotsin suuntaan tulee paljon oltua yhteydessä sähköpostitse ja puhelimella. Yksittäisten pienten asioiden hoito johtuu tietenkin ajankohdasta, niin saatetaan sitten suunnitella jotain isompaa liittyen meidän toimintaan ja toiminnan kehittämistä. Toimitusjohtajan päivät vaihtelee pituudeltaan. Ne voi olla tietenkin lyhyitä, jos tarvitsisi sen vaatia, tilanne sen mahdollistaa, mutta tietenkin tarpeen vaatiessa sitten tehdään niin pitkään, että asiat saadaan hoidettua. Ja toimitusjohtajan työssäolovastuu on ihan samanlainen kuin meillä kaikilla muillakin, eli jokainen meistä on sitoutunut tekemään töitä tarvittaessa pidempään, ja sitten voidaan tietysti joustaa toisessa päässä, kun siihen on mahdollisuus, mutta tietenkin toimitusjohtajana vastaan yrityksen toiminnasta, ja silloin haluan olla täällä juuri niin pitkään kuin tarvitsisi vaatia. Toimitusjohtaja vastaa liiketoiminnan toimivuudesta, eli tietenkin jos lähdetään niin kuin isommasta kuvasta liikenteeseen, niin määrittää liiketoiminnan tavoitteet, budjetin. Toimitusjohtaja huolehtii, että kaikilla työntekijöillä on tavoitteiden ja budjetin mukainen toimenkuva ja riittävät välineet ja kyky ja osaaminen tehdä niitä asioita, ja varsinkin se kehittäminen, sparraaminen ja motivoiminen ja henkilökohtainen mukana oleminen on tärkeää toimitusjohtajalle. Eli olla se asioiden viimeinen päättäjä, joka huolehtii siitä, että asiat tapahtuu niin kuin suunnitellaan, ja olla mukana ja tietoinen siitä, miten asioita tehdään, ja sitä kautta vasta pääsee kehittämään. Ja meidän yrityksessä tärkeintä on se, että meillä on hauskaa duunissa, eli kaikki viihtyy ja tietenkin tietää, miten asioita tehdään, ja sieltä se oikeastaan se kumpuu se onnistuminen, joka on kaiken lähtökohta. Tunneksi tulee pätestä asiakkaaksi. Yes, hyvä. Niin on 400 paremmin. Se on ihan hyvä. Ei ole olemassa koulua, mistä opiskelemalla valmistuisi toimitusjohtajaksi. Se on yleensä aina vähän pidempi tie, eli pitää tehdä muita töitä ja pikkuhiljaa ehkä sitten nousee siinä, saa ylennyksiä tai löytää niin vaativampia tehtäviä, ja se on tietenkin sattumankauppaa, ja täytyy olla henkilöllä halua mennä sen tyyppisiin tehtäviin, ja se on ehkä sen oman työuran kautta päätyy sitten toimitusjohtajaksi, ei niinkään koulun kautta opiskelemalla. Toki sitten toimitusjohtajalle löytyy erityyppistä valmennusta ja tukevaa koulutusta työn ohelle, mutta ennen kuin siinä toimitusjohtajana ollaan, niin ei suoraan koulutusta ole. Toimitusjohtajan ammattia suosittelen henkilölle, joka tietysti tykkää haasteista, on valmis ottamaan haastetta vastaan, kestää niitä paineita, mistä keskusteltiin, ja on halukas johtamaan ihmisiä, kokee, että on hyvä siinä, että pystyy saamaan ihmisistä ne parhaat puolet esiin ja tekemään töitä mahdollisimman hyvin. Tyylisintä työssä ehkä on rutiinit, asiat, joita täytyy toistaa tehdä. Toisaalta taas en koe niitä sillä tavalla tyylisiksi, koska rutiineja on joka työssä ja tiettyjä asioita täytyy toistaa aika ajoin. Kaikki tehtävät ei ole mielekkäitä, ja kuitenkin niiden ei-mielenkiintoisten tylsien tehtävien suorittaminenkin pitää saada hoidettua, ja niitä ei voi priorisoida, että teen pelkästään ne kivoimmat asiat ja jätän ne huonommat asiat sitten huomiselle, jos silloin sitten kiinnostaa tehdä niitä. Että ehkä se niin kuin asioiden systemaattinen toteuttaminen ja myöskin niiden ei niin mukavia asioiden loppuun saattaminen. Se on haasteellista, mutta taas se on sitä ehkä, mikä siellä on sitten, jos voisi sanoa, tylsintä. Siis ei. Ei. Ei on ei. Avataan. Mä laitan sen täällä sellaisen. Työssäni parasta on meidän työntekijöiden kanssa yhteistyö ja se, että me tiedetään kaikki, mitä me halutaan. Meillä on kaikilla yhteinen maali niiden omien tehtävien ja vastuuden kautta, ja parasta on silloin, kun näkee, että asiat toimii ja me saavutetaan yhteisesti jotain. Ja se, että ihmiset on tyytyväisiä siitä, että ollaan tehty jotain
mieletöntä.